Näytän, miten voit ladata tiedostoja Google Driveen älypuhelimellasi. Tämä toimii myös. Samalla tavalla, että jos sinulla on iPhone, niin se toimii yhtä hyvin. Ensimmäiseksi lataamme sovelluksen. Drive-sovellus, joka on tässä, on täysin ilmainen Play Storessa tai App Storessa. Kun meillä on se, avaamme sovelluksen ja kirjaudumme sisään Google-tilillämme, ja kun tämä on tehty, painamme pluspainiketta. Ja nyt painamme kohtaa lataa, ja jos haluamme ladata tiedoston, kuten näette, tässä näkyvät kaikki kuvat, videot ja tiedostot, jotka voitte ladata. Suosittelen, että ylävalikossa liuutatte vasemmalle ja painatte kohtaa dokumentit. Tämä suodattaa kaikki älypuhelimella tai iPhonella olevat tiedostot niin, että jäljelle jäävät vain dokumentit. Julkaiseminen tai lataaminen on hyvin yksinkertaista. Klikkaa vain sitä, niin lataus alkaa. Kun olemme ladanneet sen, se näkyy dokumenteissa. Valikko-osio. Ja nyt sen jakaminen, jos haluamme jakaa sen esimerkiksi WhatsApp-ryhmän, kyseisen dokumentin tai minne tahansa, se on hyvin yksinkertaista. Klikkaamme oikealla puolella olevia 3 pistettä ja sitten kopioi linkki. Kuten näette, linkki on nyt kopioitu leikepöydälle ja voimme jakaa sen WhatsAppissa, Instagramissa tai missä tahansa haluamme. Näyttääkseni miten se toimii, liitämme linkin Googleen ja tämä on se, mitä toinen henkilö näkisi suoraan. Eli suoraan hänelle avautuisi dokumentti, jonka hän voisi ladata, tallentaa tai tehdä sillä mitä haluaa. Nähdään myöhemmin.